siinä sitten puskan takaa nämä 2 Mountain Reedbuck-naarasta ja katsottiin siinä pitkään, että vitsi, tässä ei ole muuta kuin näitä naaraita, mutta sitten huomattiin, että oli siinä sitten kuitenkin makuulla 1 uros. Nyt vaan piti ootella. Matkaahan näihin oli just sopivasti semmoinen 40 metriä, että täysin ampumahollilla. Nyt vaan oli niinku kysymys siitä, että miten kauan tässä täytyy odottaa, että se uros nousee ylös ja saata sitten hyvä paikka ampua. Ja nythän siinä kävi niin, että tässä vaiheessa me paljastuttiin ja nyt vaan sitten odotettiin, että mitä tapahtuu. Että Mountain Reedbuck sen vinkasun äänen tossa just teki ja siinä vaiheessa uros nousi ylös ja siinäpä sitten nousikin niitä kaiken maailman elukoita vaikka kuin paljon ylös ja minä yritin katsoa, että millä niistä on sarvet ja valitettavasti ei ihan kameralle saa tässä, mutta nyt lähti laukaus ja näin, että se oli hyvä laukaus. Mutta nyt sitten vaan katsomaan, että minne ne menee. Näin selvästi osuman kyleissä. Hyvältä osumalta näytti. Minkälainen osuma oli sun mielestä? Ihan hyvä osuma. Joo. Tosi mukava, kun meidän mukana oli Jorma, joka ei ollut jousimetsästystä ikinä nähnytkään, niin hänkin sitten pääsi sitten katsoa tätä takaa ja samalla sitten kuvasi kännykältä omasta perspektiiviltä, että miltä tämä homma oikein näytti. Oliko ne liian kaukana? Ja piti olla ihan hyvä osu. Osi. Viritin. Mä ajattelin, kyllä ne on pomppaa kohta. Sitten mä ylös. Mikä näistä on se uros? Sitten kun en näe ollenkaan, että mikä se on. Joo, tästä ampu Mountain Reedbuck urosta. Ei sinne. Minä otan tämän ampuman paikan. Ja tuonne minne Jouni menee, niin tuolla oli pukki. Paljon oli matkaa vaan, mutta 4-5, joo. Jossain tässä on. Jouni! Täällä on aika hyvä jälki. Joo, oli tosiaan aika mielenkiintoinen juttu, että osuma näytti tosi hyvältä, ainakin sitä ammupaikalta katsottuna, mutta ei oikein verta löytynyt. Ja sitten vasta täällä, kun vähän hajaannuttiin tämmöisellä heinikolla etittiin sitä, niin eihän siitä ollut loppupelissä mennyt tuosta ehkä, no ei 100 metriä, mutta pikkusen ylhäällä oli tuo osuma. Se näytti paremmalta mitä se oli, mutta onneksi löytyi sitten kuitenkin siitä ihan kuolleen. Ja sittenhän tässä vielä lopussa oli tietysti ilman mitään avustuksia tämmöistä kuvien ottamista ja sitten meillä oli päivä pulkassa.